missä asuvat ikuiset ihmiset, jotka ratsastavat satuloiduilla jäniksillä? Kuka on hirmuinen karatyklaan, joka pelaa shakkia päistä? Kuinka kävi kamelin, joka kerran oli eläimistä kaunis? Burjaatit asuvat Itä-Siperian eteläosissa, Baikaljärven itä- ja eteläpuolella sijaitsevassa Burjatian tasavallassa. Lumi ja jänis. Lumi sanoi jänikselle, mitenköhän minulla on niin huono olo? Sinä varmaankin sulat, ja siksi sinulla on paha olla, jänis vastasi. Se istuutui kannolle ja itki katkeraakin katkerammin. Sääliksi minun käy sinua, lumi. Juoksentelin hangella ja tein pyöreitä aukkoja. Kaivauduin ja piiloiduin sinun ketulta, sudelta ja metsästä. Miten voin elää ilman sinua? Jokainen varis ja pöllökin huomaa minut ja nappaa. Menen metsänhaltijan luokse ja pyydän häntä säästämään sinut minun vuokseni. Jänis alkoi itkeä ja anella metsänhaltijalta. Aurinko oli korkealla ja paistoi kuumasti. Lumi suli ja juoksi purosina alas vuorelta. Jänis murehti ja itki entistä kovempaa. Metsänhaltija kuuli jäniksen itkun. Se kuunteli jäniksen pyynnön ja sanoi: Auringon kanssa en rupea riitelemään. En voi säästää lunta. Mutta muutan valkoisen turkkisi harmaaksi, jotta sinun on helppo kesällä piiloutua kuivien lehtien, pensaiden ja ruohon sekaan. Sitten ei kukaan sinua huomaa. Jänis ilahtui. Siitä lähtien se on aina vaihtanut talviturkkiinsa kesäturkkiin.